Niben edustaja Juhana Mäki-Töyli on myöskin täällä Energiapäivillä. Hyvää päivää. Päivää päivää. No miten on sinun näkökulmasta energiapäivät näyttänyt? Ihan hyvältä näyttänyt, että kyllä yleensä energiapäivillä niin hyvin porukka on niin kuin nytkin, että ei tehnyt tämäkään poikkeusta mihinkään muihin energiapäiviin nähdä. No tähän alkuun kerro hiukan Nibestä yrityksenä. Joo, eli Nibehän on vanha ruotsalainen konserni. Eli meitä on konsernissa tällä hetkellä vajaa 7000 työntekijää ja meillä on niin kuin Niben maalämpö, aurinkolämpö, ilmavesilämpö ja varaajat ja muut, minkä kanssa touhataan. Ja Suomessa meitä on nyt vajaa 30 tällä hetkellä ja hoidan tätä Etelä-Pohjanmaa-aluetta. Ja täällä Energiapäivillä teillä on maalämpöpumppu tässä esittelyssä. Minkälainen tämä laite oikein on? No tämä on niin sanottu 12-4-5 malli, eli täällä on sisäänrakennettu lämminvesivaraa, joka on mitoitettu 5-henkiselle perheelle ja sanotaan näin, että uudiskohteet kaikki niin lähes 100% myydään tällainen 12-4-5 kone sinne aina. No kuinka tämmöinen laite sitten oikein toimii, miten sitä lämpöä tuottaa? No yksinkertaisuudessaan niin toimintaperiaate on sama kuin jääkaapis, joka menee kaikista parhaiten kaikille niin kuin ytimeen, niin eli hyvin yksinkertaista kompressoritekniikkaa. Ja mikä tämä hyötysuhde sitten on, eli jos tämmöisenä laitteen hankkii, niin millä tavalla siitä hyötyy? No tietysti hyötysuhde kokonaisuutena niin riippuu aina se, että onko meillä lattialämpö vai patterilämmitystalo. Ja tehdäänkö porakaivo vai maapiiri, eli siinä on niin kuin nämä vaihtoehdot, mutta että sanotaan näin, että öljylämmitystalossa, jossa nyt suurin piirtein 3000 euroa maksaa öljylämmittäminen, niin tällä maalämmöllä me saadaan leikattua niin, että se on kolmannes jopa allekin sitten vuositasolla se kulutus, puhutaan euroista. No mitä kaikkia asioita siinä kannattaa, no tuossa jotakin sanoikin näitä, mitä lämmityksessä jo valmiina on, niin niitä tietysti, mutta mitä muita asioita pitäisi huomioon ottaa, jos alkaa harkitsemaan maalämpöä? No tietysti aina ensinnäkin se, että tontin malli, pystytäänkö sinne se maapiiri rakentaa, se on jonkun verran edullisempi kuin porakaivo ja tietysti se, että tehdäänkö muita perusparannuksia talolle, ja onko laajennuksia ja muita tällaisia tulosta, pystytään optimoimaan se koneen mitoitus sitten aina jo oikeanlaiseksi heti kättelyssä. Ja siinä varmasti sitten teidän jälleenmyyjät auttavat. Meidän jälleenmyyjäauttaja niibe.fi-sivustolla pystyy loppukuluttaja käydä täyttämässä tällaisen niin sanotun mitoituspyyntökaavakkeen, jossa kysytään talon kaikki tiedot, mitä me tarvitaan, ja me tehdään sen jälkeen mitoitus, missä näkyy koneen tyyppi ja energianottotehot ja porakaivon syvyys tai maapiirin pituus. Eli se helpottaa sitten loppukuluttajaa kysymään tarjoukset sitten eri jälleenmyyjiltä. Ja teillä on ilmeisesti tuossa lapussa, kun katselee, niin tämmöinen maalämpöpumppukampanja menossa tuonne joulukuun alkuun asti. Joo, meillä on nyt tällainen kampanja meneillänsä tosiaan, mikä näkyykin siinä ruudulla. Eli saa tällaisen niin sanotun etäohjauksen puhelimeen ja sama mikä näkyy tuossa koneessa. Tämä ohjaus niin tulee silloin tuohon kännykän näyttöön, eli pystytään se maailman toiselta laitaa sitten tekemään lämpöpumppusäädöt, kun se isäntä on reissussa ja perhe on kotona, niin, tai toisinpäin, niin saadaan hoitaa nämä lämmitysjärjestelmät sitten Afrikasta käsinkin. Ja näissäkin, kuten huomaa, niin siellä on näytöt ja kaikki, eli teknologiaa sisältää. Kuinka helppoja tämmöiset maalämpöpumput asennuksen jälkeen on käyttää? No sanotaan näin, että kun asennus on tehty ja jälleenmyyjä, joka on meidän koulutuksen käynyt, niin laittaa koneeseen tarvittavat ohjeistukset, niin sen jälkeen pumppua ei tarvitse koskea. Ja jos lukeminen luonnistuu, niin silloin pystyy myös Niben lämpöpumppua käyttämään. No vielä sen verran, että jos jostakin syystä ei se maalämpöpumppu sinne omaan tarkoitukseen sovi, niin minkälaisia muita vaihtoehtoja sitten on? Sitten meiltä löytyy ilmavesilämpöpumput, kun on myös kohteita, missä ei saa porata. Löytyy tosiaan ne ja sitten löytyy myös poistoilmalämpöpumput, mitä käytetään hyvin paljon. Että kannattaa olla yhteydessä joko meihin tai jälleenmyyjään, jos asia taas karruttaa. Näin, kiitoksia Juhana Mäki-Löyli sinulle. Ja kiitoksia.